Hän menestyi erittäin hyvin metsästyskoirien kasvattajana. Hän ampui hirviä, hän metsästi, sitten hän osallistui muutenkin metsästysseuran toimintaan hyvin paljon. Eikö ollut myöskin niin, että hän kävi joskus Kekkosen kanssa metsästämässä? Kävi. Tuossa on seinältä löytyy kuva. Hän oli tuolla Utula Äitsaaren suunnalla Kekkosen kanssa metsästämässä hirviä, tapasi Kekkosen ja kätteli häntä ja sillä reissulla Kekkonen sai jonkun ison hirven ammuttua sieltä komeen sarvipää.